Pian sinne maastoon, niin menkää varustaa hepat. Onkohan järkevää, että jos Elina tulee teidän kanssa maastoon mukaan? Sillä on se kipsikin. Sitten käydä sanomassa Elinalle, että hän ei valitettavasti nyt pääse mukaan. Juu, lukee. No, hepoille me mennään sinne maastoon, kun sä sanoit, että me ei mennä niin kuin leirihevosilla. No siis, niin joo, no. Sä voit mennä vaikka Fannilla ja sä vois mennä vaikka Sirulla. Roosa vois mennä vaikka Fionalla. Okei. Ja sen Felixin, tyttärellä. No okei, Fiona. Fanni, vitsi tää oli painava kyllä tää satola. Kun te olette tosi hitaita. Sä olit noin nopee. Koska Fionan varusteet, tai no nää länkkäiden varusteet oli siinä ihan Fionan kanssa siinä edessä. Ja mä en mitään niinku tollasia ollut silleen, kuinka painavana se ollaan. Niinpä. Sit. Enkä päästä hevosta vapaaksi, niin ehkä sen takia. Joo. Sä tulit. Okei. Joku, Fanni oli juossut sorakuopille. Okei. Milla seuraavan kerran, kun hoidat vaikka jotain hevosta, niin oot paljon et sä huolehdit siitä paljon enemmän. Nyt sä oot tosi huolehtimaton. No ei siis, mä menen kattoo, mitä noi tytöt oikein tuolla tekee. Anteeksi, mitä? Voitais sit lähteä, seuratkaa mua.